Se tunne, kun sä heräät aamulla ja käyt kattoo sun kanavaas. Ja sä huomaat, että sä oot menettänyt 4 tilaa jo. Kuka kee? No ihan hyvä vaan. Hei kaikkia mutsu on sakkepleistellä taas. Joo, hei. Hei kaikkia mutsu on sakkepleistellä taas. Ja tervetuloa tänne heidän pariin, eli heinäpäivän pariin. Woohoo! Paljon on tapahtunut viimeisestä, kuten en muista yhtäkään asiaa. Tosiaan, joo, jatketaan heydeitä taas pitkän ajan jälkeen. No okei, viikko, ei se nyt kauhean paha. Tai 2 viikkoa, on se siinä tapauksessa tosi paha. Tosiaan, joo, mä oon vähän, no oikeastaan se on tapauksia tälläin. Kun te näette, että mun raha on aika iso, tai no iso, niin mä voin selittää, mitä on tapahtunut. No niin, okei, mä päätin vähän niin kuin laittaa vadelmapuskeja tänne ihan törkeen määrän. Koko rahalla, olen 10 000. Ja mä ajattelin, että koska vadelmista saa ihan saakelin paljon rahaa, mä voisin myydä niitä maksimihinnalla, tyypit ostaa niitä. No, ne ostettiin, hyvin meni. Sitten kävi ilmi, että joo, mulla on näin paljon näitä vadelmapuskia, ja mulla on vaan 8 kirvestä. Joo, mä oon idiootti. 8 kirvestä, ja mulla on täällä varmaan, en minä tiedä paljon näitä on täällä, mutta joo, mä oon aika lirussa, toihin sanoen. Sen mä laitan kaikkiin näihin. Laitoin kylti, että se tarvisin apua, jos joku kasvattaisi nää uudestaan. Joku tyyppi auttoi mua. Mut sen jälkeen sama tilanne. Mulla on täällä näitä puskia. Sentään näitä voi siirtää, ehkä mä siirrän näitä tänne mapin reunoihin heti, kun mä tarvin tilaa. Mut mä en edes tarvi tilaa tällä hetkellä. Mut toisaalta ehkä mä nyt aloin ottaa näitä pois. Mulla on 8 kirvestä siitä alkuunkaan. Olet ottaa näitä pois. Se ei ollut niin hyvä idea, mut ainakin mä rikastuin. Se on niinku huono tapa saada rahaa, tai siis hyvä tapa saada rahaa, mutta jälkikäteen sun pitää ostaa kuitenkin kirveitä, tai ethän sä pysty ostamaan kirveitä tässä pelissä. Saisiko täältä kirveä? Rahaa. Mä en halua rahaa, mä haluun kirveitä. Joo, tosiaan, joo, mitäs me nyt tehdään tässä osassa? Älkää muuta kysyä, pelataan heideitä, koska miksei, täällä on onnenpyörä. Täältä voisi olla nykyään lippujakin, kun mulla on näitä lippuja, että saisi eläimiä. O, 5 kappaletta. Mä haluun jotain piirakkaa 5 kappaletta. Sulta oli tähtikosta. Haluaisinko tehdä? Suurpeluri. No, kiitos, kiitos. Kasin ollaan käyty. 5 mar. Mä vitsanin osa vadelmista. Mä en oikeesti halua niitä. Mä voisin myydä uudet vadelmaseti. Eli nyt mulla on 10 maksimihinnalla mainosta. Ja näin. Se taitaa vähän näitä vehnää. Tän on semmoista heinää. Mutta ei ole heinä. Ei ole puuhöylä. Ei ole puuhöylä. Noin. Sitten, mitä me tehdään? Otetaan ainakin täältä nää pois. Mullahan on se yksi tehtävä kai täällä. Hei, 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 mulla on täällä tämmönen. Lunasta palkinto. Mitä sä saa palkinnoksi? 3 timanttia, 2 000! Jumakauta! Jumaleissö! Vautsi, vau! Wow. En ihan varmaan tässä saa uutta levua kuitenkaan. Sitten täällä on vähän lehmän ruokaa, koska mulla on kermaongelmia. Mulla on kermaisia ongelmia. Vodelma-ongelmien lisäksi. Joku varmaan osti sen jo. Hoi, se kai osti kaiken. Mikä legenda toi oli? Mä muistan, mä en näin huomannut, mikä ton nimi on. En ota lehmille ruokaa, koska muu, ne sanoo muu, jos mä en näin niille ruokaa. Sitten, täällä on uusi chesti. Maksaanko? Pff, en maksa. No sitä on vaan huonoa tapahtunut. Sitten otetaan tota maissileipää. Saanko mä vielä mitään tehtävää? Olisi joku tehtävä. Täällä on toi parhaimmillaan tekemässä sitä. 2 juustoa tarvisi. Juustoa. Mulla on yhteistä kermaa. Sitä on tulossa. Valitettavasti tässä videossa en saa kuitenkaan niitä. Ja mulla loppu tekeminen on nyt. Ei loppunut. Mennään Gregin farmille. Greg mun paras liittolainen nykyään. Vadelma ei saha. Anna mulla niitä kirveitä. Niitä kirveitä mä haluan. En mitään muuta. Kananruokaa mä voisin ottaa. Ja tuon voisin ottaa. Ja vähemmasta yhtään mitään. Vaikka mä oonkin rikas. Pointti on, että mä en tiedä, mitä mä tein näillä rahoilla, mitä mulla on täällä. Pitsi, kun koko ajan tulee uusi mainostu tänne. Tosiaan, joo, mähän sain viimeisen lopussa koirat auki. Ota, paljon mun on lippuja. Mä tarvisin hetkinen. Mä tarvisin lisää noita vihreitä lippuja. Mut mä sain myös kissat auki. Mut tämähän saakille ruma kissa. Mä tykkään kissoista enemmän kuin koirista. Tästä ei tule mitään kinaa. Mut niinku, tää on ruma kissa. Kattokaa, kissa. Suluissa, tabi. Hyi. Onpa ruma, oikeesti. Sitten täällä on Gregi, mitä sä pyydät? Oha, sä pyydät just sitä, mitä mä tarvin itsehän niin eniten. Et saa. Sitten
Dyna, mikä teillä on? Siis kun mä oon pelannut tätä niinku, en sillä, että mä en oo kuvailu tätä videota, tai siis mitään videota, mä oon pelannut niinku normaalisti sitä peliä. Mä tulee koko ajan, että tää tyyppi tulee kerjään koko ajan dynamiittia. Ennen se oli maissi, nykyään dynamiitti. Pitääkö mun sanoa, että sä et tarvii yhtään mihinkään 15 dynamiittia, vaan minä tarvin 28 dynamiittia, kohon kaivoksen, jonka mä saan auki. Mihin sä käytät 15 dynamiittia? Ei mitään hajua. Ja ehkä ihan hyvät mä en tiiä. Varmaan tulee räjättää muu farmi. Tau! No. Mä otin rahaa, ehkä mä voisin ostaa possuja lisää, vaikka en mä tiedä ruokaa ikinä eläimille. Kyllä mä oon niin vastuuton farmeri. Mä en tee ikinä ruokaa näille eläimille. Mulla ei oo varaa tehdä mitään, paitsi hei, mä haluaisin ruokkeen nakanat. Mä ostan ruokaa, mä en tee sitä. Voisin mä kerrankin tehdä jotain. Ei. Kaikki käyttää tätä ihmeen soijapapua, vai mitä toi oli? Tätä ei käytä mitään. Mikään siis. Tehdään kanan ruokaa. Tää on historia, että mä teen jotain ruokaa tänne. Laitetaan vehnää tänne ja... Saanko mä paljonkin tehtäviä tehtyä? 2 kai. Eiku paljon mä teen niitä. Saanko mä ton expan? Come on! Hetkinen, saanko mä uuden levun noitten expon jälkeen? Melkein. Okei, tämän videon tavoite saada uusi levu. Se on nytten vissi. Eli pitää tehdä jotain näitä. Aloita 2 tuotteen valmistuskohtaisessa piirakkauuni. Tuon mä tein jo. Korjaa soijapaput. Jos mä tekisin ton. Mä teen sen. Siinä kyllä menisi ihan saakelin kauan aikaa. Kerää marja. Mä en halua enää vadelmia. No kai mä sitten teen. Hetkinen, tähän riittää pelkästään. Et oo toiset siellä yhdestä askeleesta kiinni, jos mä nyt tekisin tällä. Mun tuuria. No laitetaan kuitenkin tänne uuniin. Mikäs oli tää? Niin, tänne. Miten tän itselleen? Tulee sattuu sielu. Ai, mä tein to. Mut mä saan noita expoja. Yks perkuleen askel. Noniin. Okei, mitä mä voin tehdä täältä? Korjaa 100 soijaa. Mut se ei oo niin helppoa. Sinä menee ikuisuus tehdä. Tuli tätä tavararekkatilasta. 20. Onks sä tosissa? Mikä titaanin mä mukaan on? Täytää 3 laivatilauksen laatikkoa. Nää on ihan surkeita. Mä vihaan näitä laivatilausjuttuja. Eli maissia. Hetkinen, maissia mä voisin oikeesti valmistaakin. Okei, musta tulee maissihullu. Saakeli. Tai noi. Sitten... Saha. No, sitä mä kyllä paljon tarvi. Eli maissi. No, tässä kyllä menee... Tässä menee 5 minuuttia ja mulla on näitä niin vähän, että... Miks mä vaan ostan? Mä ostan maissia. Mä oon niin rikas. No niin, maissia. Mai tossa. Tossa muuten halvemmalla. Tosta. No niin, sinne meni paljon rahaa, mut... Elämä on, eli... Noni, tekis toi? Mikä se tehtävän nimi oli edes? Mä unohdin jo. On, niin se oli se tavararekkatilaus. Noniin, jatketaan, mut skämmättiin tossa äsken, niin... Piti lopettaa kuvaus hetkeksi. Tosiaan, joo, onks tänne tullut chestejä? Ei tullut. Nyt pitää äkkiä. Mä katsoin, kuinka pitkä tää video oli, että olisi ollut 7 minuuttia, niin... Miten mä saan heidevideosta näin pitkiä aina? Mä en ymmärrä. Mut tosiaan se mun pointti oli se, että nyt kun mä kerään nää maissit, niin tulee näköjään kohta, nytte. Tota siis noit muut tulee kohta. Niin jos mä laitan tänne nää 2 laatikkoa, mä voin alkaa ostaa maissia. Siis sillä on mitään väliä, koska mulla on näin paljon rahaa. Se ei tunnu missään. Ja mun mielestä uusi levu on tärkeämpi kuin ihmeen mikään niinku rahaa. Tonnin rahaa, ei se edes menisi paljon rahaa. Otetaan nyt nää, ai, menee viilavarusta täyteen. Sitten otetaan, ei mulla olisi tarpeeksi vielä, että on mitä itseä. Otetaan tosta noin, sitten noin. Voiko mulla oikeesti mennä viilavarusta täyteen koko ajan? Se jää aina parista kiinni. Oushi. Pitää laittaa vehnää tänne. Näin. Laitetaan just näin. Hyvä. Täällä ei voi olla 2 asiaa enemmän kuin toista. No niin. Tai siis, mitähän mä nyt selitän taas? Mä en tiedä, mitä mä puhun välillä. Tosta toi. Toi. Ja laivatilaus tehty. Puntsika bum bum. Sitten tuli sitä toinen vielä. Laitetaan nää maissit tänne ja... Hitot, meiks mä oikeesti vaan ostaan tai me maissia? Mä just menin laittaa noi tonne. Nyt menee niinku ajatus ihan sekaisin. Greki, mitä sä täällä taas teet? Mikä teillä on tän dynamiitin kanssa? Mä en anna teille dynyä. En sä valita sulle, Greki. Säkeli mieslapsi. 2V. Noniin. Greki, nyt pitää kyllä katsoa. Onko suunnitteleks teillä yhtään mitään? Kaivos. Joo, siellä sä varmaan käytät tätä dynamiitti. Mikä levulle kun saa kaivoksena onkin? 24. Ei ole siihenkään kauan aikaa. Eikä 2 osaa, koska mä yleensä en kuvaa sille levuttaen näitä osia. Mä vaan kuvaan tätä. Voisi kyllä maksaa yhden timantin, koska tässä oli semmoinen hyviä palkintoja. Kyllä mä tein piirakaan, jonkun piirakaan haluaisin.
Mut munturilla mä en saa mikä hitto? Modemia. Vattuja tulee siihen. No niin, mä ostin tonneita äsken. Ei mä olis mennyt varmaan tonneja. Kyllä mun on aika paljon rahaa meni. Tähän pari sataa rahaa meni. Mä ostin ihmeen maissia. Ja nyt mä voin tehdä tänne, eikä voikin. Noin, tasamäärä. Noin. Noin, mitä sanoo. Ja nyt mä saan täältä, eikö saakki? Häh, täytä tavara. Onko se 2/3? Teiks mä ton kaiken vai... Katsojat. Tänään ei oo heidän päivä. Mä olin, että se oli 2/2, mutta se oli 2/3. Ja nämä muut tehtävät. Voi hyvä. Jumaa. Kaut. Ihan sama, otetaan tää ihmeen ruokatusta. Eikä se pieristä mieltä. Tänään ei ole heidepäivä. Mut se, mitä mä tiedän, on se, että tää video päättyy nyt. En mä tiedä. Miten, mä en usko, että mä saan mitenkään levua enää. Siis oikeesti näitä tekemällä, mä en pysty tekemään näitä ja saada levua. Niin, en mä usko. En mä oikeastaan pysty. I can't do it! Onks mulla täälläkään mitään tehtävää? Niin mä voisin totta kai ostaa semmoten niinku tosta näitä juttuja. Ostaaks mä pekonipiirakan? Ostaaks mä sen? Onks mä niin idiootti? Ostaaks mä pekonipiirakan? Niitä on mulla tulossakin tuolla. Kurpitsapit. Ei, tän nyt en kyllä osta. Siis teillä on tulos pekonipiirakkaa. Tulee sitten. Mä saan levun siinä vaiheessa. Päätään vaikka tähän tää Heyday-pelailuosa. Tosiaan joo. Mulla on aika paljon vadelmaisia ongelmia, koska mulla on tää puskia täällä enemmän kuin laki sallii. Ja mä oon tehnyt sillä, että mä oon pöllinyt muiden ihmeen chestejä täällä. Ja hankkinut niistä kirveitä. En mä pysty ottaa näitä pois. Se on ikävä. Tosiaan joo. Nyt on kaikenlaista ongelmaa täällä sun muuta. Mutta tosiaan, juu. Miksi mä sanon koko ajan joo. Okei, no niin. Muistakaa laittaa tykkäystä ja jatkaa kanava. Ja me nähdään ensi videon parissa. Yllätyittekö? Ette. Joo, siihen asti se on. Aina ksati sormi. Moikka! Thank you.